pitkään on jo kiinnostunut tuommoinen kansalaisvaikuttaminen, ihmisoikeuskysymykset, lasten oikeudet ja muutenkin tämmöiset kehityskysymykset, mutta en ole löytänyt vielä oikein sellaista väylää tähän mennessä. Mutta sitten kun muutin Etelä-Suomeen, niin ajattelin, että nyt pitäisi sitten löytää joku uusi väylä, uusi polku, mistä kautta voisi löytää ihan niitä töitäkin. Ja aloin sitten suuntautua vapaaehtoispuolelle. Ja vapaaehtoistyön merkitys on minun mielestä kasvattaa sekä itseä, mutta myös kasvattaa niitä muita ja heräämään siihen, että kaikki ei pyöri pelkästään oman navan ympärillä. Ja mun mielestä kaikki ei voi mitata rahassa, vaan siinä on paljon muita semmoisia arvokkaita tekijöitä, minkä takia sitä sitten tehdään. Että se on hyödyllistä muun muassa tulevaa työelämää ajatellen. Voit opetella jo nuorena niitä taitoja, mitä tulee työelämässä tarvitsemaan niin siinä vapaaehtoistyössä. Ei sitä kukaan yksinään pysty maailmaa pelastamaan, mutta sitten kun siihen saadaan massoja taakse, niin sillä se onnistuu. No, vapaaehtoistyö antaa tosi paljon. Että se, että pääsee tekemään jotain, mikä auttaa muita, niin se on tosi hieno juttu. Ja sit saa tietysti kokemuksia, ja jos on ulkomailla, niin saa tietysti niin kun perspektiiviä vähän asioihin ja pääsee tutustumaan uusiin kulttuureihin ja niin kun ihaniin ihmisiin ja tällaista. Et ihan korvaamattomia kokemuksia saa. Mä haluaisin kyllä päästä uudestaan ulkomaille, vaikka just Afrikkaan tai miksei Aasiaankin, kun sielläkin on käynyt, niin päästä johonkin tämmöiseen pidempään vapaaehtoistyöjaksoon, että jotain järjestöhommia olisi kiva päästä tekemään ja ehkä just ympäristöön liittyviä, kun se on lähellä mun sydäntä kuitenkin. No, vapaaehtoistyön merkitys on ehkä se, että niin kuin molemmat osapuolet saa sitten jotain, että on se, kuka tekee sitä työtä, että hän saa sitten kokemuksia ja saa sen tunteen, että auttaa.